Tänään sukelletaan meitsin kouluhistoriaa. Mähän on siis niin kuin todella huono ollut koulussa. Lahdessa, kun mä kävin ala- ja yläasteen ja kun mä pääsin yläasteelta, niin mun keskiarvo oli 6.0. Se oli niin huono keskiarvo, että mä en oikeastaan päässyt mihinkään opiskelemaan. Mun moni frendi meni vaikka kauppikseen tai meni metallialalle tai meni vaikka mihin lukioon, mutta mä en päässyt edes metallialalle, koska mun keskiarvo oli niin huono ja mun moni aine oli mukautettu, niin mulla ei ollut mitään chanssiä oikeastaan päästä yhtään mihinkään. Mut sit meitsin opettaja löysi semmoisen mahdollisuuden kuin Kiipulan ammattiopisto, mikä oli meitsille siis erittäin iso pelastus siinä kohtaa. Ja moni miettii, että mikä on Kiipulan ammattiopisto, niin Kiipulan ammattiopisto järjestää siis ammatillista perustutkintokoulutusta ja valmentavaa koulutusta erityisopetuksena. Eli hyvin yksilöllistä ja nimenomaan tämmöistä niinku spesiaalia koulutusta ja tukea saa Kiipulasta. Ja Suomessahan on Kiipulan ammattiopistoja siis 10 toimipaikkaa. Meitsi oli Lahdessa totta kai, ja muuallahan mestoja on siis Janakkalassa, Hämeenlinnassa, Forssassa, Kouvolassa, Vantaa, Tampere, Nokia, Sastamala ja Valkea, Koski. Ja alojahan on ihan laidasta laitaa. Meitsi kävi merkonomin linjan, eli musta tuli kauppamies. Ja se, miksi tää aamis Kiipulan kautta oli meitsille hyvä, oli se, että mä olin 3 päivää viikossa siis työharjoittelussa, eli duunissa, kodin terras, kaupassa ja 2 päivää viikossa koulussa. Mähän en ikinä sinne kouluun mennyt ajoissa, ja siis jos mä kaivaisin ne mun todistukset, niin koulustahan mä saan tosi huonot paperit. Mutta siis nimenomaan tästä työharjoittelusta mä sain pomolta ihan täydet pisteet, koska mä rakastin asiakaspalvelua. Musta mä vähän niinku kasvoin enemmän mieheksi, kun mä olin vanhojen raksaajien kanssa myin porakoneita, ja se oli niinku tosi hienoa aikaa. Siellä mä niinku opin vähän harjoittaa sosiaalisia taitoja ja esiinnyin vähän niinku asiakkaille, et sieltä on varmasti jotain jäänyt myös tähän nykyiseenkin duuniin. Se oli tosi makeeta, että mä pääsin niinku tekemään toiminnan kautta asioita. Joten meitsin polku on ainakin mun omasta mielestäni hyvin spesiaali siinä mielessä, että vähän en ole mikään siis niinku urheilulukio lätkäjätkä, joka on vetänyt lippis väärinpäin siellä ja näin poispäin. Mä en ole semmonen jäbä, että mä oon käynyt todella erikoisen polun, ja sit kun tää tubeura on vienyt tavallaan niin nopeasti ton koulun jälkeen ja mä en oo ton alan töitä tehnyt, niin mä en oo kauheasti aina muistanutkaan sitä mun kouluaikaa. Mut tänään me palataan siihen, nimittäin me lähdetään Lahteen, Lahden toimipisteeseen, Kiipulan ammattiopistoon, siellä on mun vanha opettaja. Ja käydään kattoo ylipäätään, mikä siellä on meininki, ja kiva lähtee muutenkin kotikaupunkiin. Ja totta kai kun lähdetään reissuun, niin hei, parhaat kengät mitä voi laittaa. Kuomat. Kyllä vaikka Helsinki on kuinka Helsinki, niin kyllä tässä on aina semmonen fiilis, että tulee kotiin. Heti tuttuja hahmoja näkee asemalla ja tutut narkioskin myyjät ja muut, niin kiva tulla Lahteen. Koululle saavuttu. Täällä on meidän ensimmäinen vieras, joka löytyy. Mikä sun nimi on? Oskar Jukkonen. Mahtavaa. Kiva nähdä Oskari. Mun nimi on Jaakko ja sä oot merkonomin linja. Joo, kyllä. Ai vitsi, mä oon käynyt tietysti saman linjan. Okei. Aikoinaan. Se on kyllä aikalainen yllätys, kyllä. Monennella vuodella sä oot täällä? Viimeisellä vuodella. Tämä vuosi vielä ja sitten jouluna 2024 valmistun. Aika kova. No kun sä käyt merkonomin linjaa, kun mäkin kävin, niin mulla oli silleen, että mulla oli kolme päivää viikossa duunia ja 2 päivää kouluun. Niin onks edelleen teillä sama taktiikka? Itse asiassa mulla on vähän enemmän duunipäiviä. Mulla on 4 työpäivää ja 1 koulupäivä tällä hetkellä. Tykkäät sä enemmän duunista? Tykkään. Tykkään totta kai. Koska mä voin sanoa, että mä tykkäsin aika paljon. Joo, mulla on tosi mukava työryhmä siellä ja mä viihyn siellä todellakin. No morjesta Riina, miten menee? Ihan hyvin. Sä opiskelet sä monenlailla vuosilinjalla? No siis tämä on nyt mun eka vuosi täällä Kiipulassa. Mä oon nyt päästä vielä tuvalla. Okei, eli sä oot täällä tuvalla, missä mietitään, että millä linjalle lähdetään. Joo. Mahtavaa. Mikä linja kiinnostaa sen? No, mä oon nyt miettinyt, pitäisikö hakea tonne Kaarisiltaan, koska mä oon aika taiteellista sukua, kun mä piirrän joka päivä. Piirrätkö? Joo. Okei. Onko sulla joku tietty juttu, mitä sä piirrät, vai piirrät sehän kaikkea? No, mä piirrän, mitä päässä sattuu tulemaan. Huikeet. Voisitko unelmoida jopa vähän semmoisesta niinku taiteilijan urasta? Joo, itse asiassa mä oon haaveillutkin, että mä olisin niinku semmoinen kuuluisa taideartisti kautta maalari. Mun maalauksia olisi niinku joissakin museoissakin seinillä, heijoneilla kehyksillä. Mut se voi olla ihan mahdollista. Mm. Koska kaikki on aina ihan mahdollista ja mihin tahansa voi päästä. Niin toi on makea unelma, niin muista pitää tosta kiinni. Joo. Sitten joku päivä, kun sulla on Helsingin isoimmassa taidegalleriassa, niin esittely, niin mä tuun sit käymään. Okay. Mä tuun käymään, mutta on siistiä, että on niinku unelmia. Niin, ja sekin, ettei niinku kannata luovuttaa niiden unelmien kannalta. Et jos luovuttaa liian näköisin, niin se on heipparalla niille unelmille. Kyllä, ei ikinä unohda niitä unelmia. Ja sit jos joku ei usko niihin unelmiin tai muuta, niin sit antaa niiden ihmisten olla, et ei kuuntele niitä. Meistä pystyy kuka tahansa aina mihin vaan. Mut kiitos juttutuokiosta. Boom. Otto, OJ. Nobody know. Onko OJ lempinimi? Oh, kyllä. Ai että. Juuri näin. Monelle vuodelle sä oot merkonomilinjalla? Tokalla vuodella. Kyllä, juuri näin. Miltä maistuu koulu? Loistavasti. Tai entä luokkakaverit? Teillä on tossa, onks teillä 10 about oppilasta luokassa? Teillä on ihan hyvä tunne. En, en,
En nyt ole laskenut, mutta tota, niin, kyllä se niin kuin on hyvä meininki. Ja... Mistä sä oot kotosi? 18 vuotta ollut täällä. Oikeesti? 03 OG Lahtelainen. Ei, 05. 05? Kyllä. Mistä tulee 03 lahja? Eikö se ole suuntanumero tai jostain? Eikö kaikki räppärit sanoa 03? En mä tiedä missä tulee, mutta sille itse syntyi 2005. Mut sille... Ai niin sulle? Niin, mut sille 18 vuotta täällä ollut ja näin poispäin. Niin kuin totta, kun sun syntymävuosi on 05, niin sä sanot aina itse, että Lahti 05. No en mä välttämättä niinku Lahti erityisesti puolustaa, mut onhan kova mesta. No. Mä oon ite nyt 2 vuotta asunut Helsingissä, mutta aina kun mä tuun Lahteen, niin mulle tulee hyvä fiilis, koska tää on koti. Tää on niinku koti. I know. Niin, tuossa sanotaan, tietysti, että sä voit lähteä lahes, mutta se Lahti ei lähde täältä. Kiitos, my man. Come on, my guy. Nyt on hetki, mitä mä oon ottanut tosi pitkään, nimittäin täällä on aina yhtä ihana Pirkko. Kiva nähdä. Ja Pirkko on siis mun vanha opettaja ammattikoulun ajoilta, niin siis ensinnäkin mitä kuuluu? Kiva nähdä monen vuoden tauon jälkeen. Hyvä kuuluu ja on tosi ihanaa nähdä sut tosi pitkän ajan jälkeen ja on ollut kiva seurata sun polkua ja menestystä. Oi kiitos. Mä olin 17-vuotias silloin kun mä tulin yläasteet Kiipulaan ja mä tulin, sä olit silloin niin opettajana ennen kaikkea, sä olit niin työnohjaaja. Työhönvalmentaja. Millainen oppilas mä olin? Sä olit tämmönen iloinen veijari ja hirveän kohtelias, sosiaalinen ja reipas. Okay. Positiivista sanottavaa. Oi. Mä veikkaan, että siis yläasteen opettajat, se menee niin synkille ajoille mun kohdalle, että ne ei sanois kyllä enää samaa. Et ehkä mä olin just sopivasti sit vähän kasvanut sitten, kun mä tulin ammattikouluun. Miten mä suoriuduin sitten vaikka työelämästä versus sitten koulusta? Mähän näin sua paljon siellä työelämässä ja hyvinhän sä siellä. Mun mielestä niin sun vahvuudet tuli juuri siellä työelämässä. Eli sä tuut kaikkien kanssa juttuun ja sä oot sosiaalinen ja sillä lailla jämpti. Kyllähän sä koulussa siellä lähipäivillä olit. Mutta en ikin tullut ajoissa. Okei. Pasille opettajalle terveisiin. Nyt katsojat ehkä ihan sai juonen päästä kiinni, mutta siis mä en ikin kyllä tullut ajoissa kouluun. Mutta sitten kun mä tulin töihin, niin mä olin aina ajoissa. Kyllä. Et se oli vaan niinku jotenkin... Niinku, ja se, minkä Kiipola mahdollisti, niin tekemisen kautta. Kyllä. Ja sehän oli se niinku mun niinku huima juttu, mikä mahdollistui täällä. Joo. Et jos olisi koulussa pitänyt koko ammattikoulu istua, niin ei siitä olisi mun kohdalla tullut mitään. Kiipola on 10 toimipaikkaa. Kyllä. Lahdessa on yksi, missä ollaan nyt, niin mitä kaikkia linjoja täällä on? Tai mitä linjoja on yleisesti kaikissa toimipaikoissa? Niitä on paljon. No niitä on jo paljon, ja siinä sä koittelet jo mun muistia. Oi, lähdetään liikkeelle, niin se merkonomi, eli liiketalouden perustutkinto tuli tänne ensin, mihin sinäkin tuli. Sitten meillä on kokki, ravitsemuspuolen perustutkintoa, hoiva-avustajat. Tärkeä, joo. Ja sitten löytyy logistiikka. Raksa-tutkinto on meille ihan uusi. Se alkaa vasta syksyllä ja se tulee nyt yhteishakuun, sinne kannattaa hakea. Ja monessahan toimipaikassa on myös majoitus. Eli jos sä lähdet Kiipulaan opiskelemaan, voit tulla vaikka Kajaanista Janakkalaan. Kyllä. Janakkalassa on majoitusta ja Hämeenlinnassa. Ja nyt täällä me ollaan juuri täällä meidän Lahden toimipaikan uudessa asuntolassa. Mä olin niin kuin peruskoulun isoimman osan nimenomaan niin kuin erityisluokilla. Ja sit Kiipulassa on erityisopetusta, niin se oli mulle hyvä jatko. Nimenomaan, että mä pystyn keskittymään pienessä ryhmässä, mikä nimenomaan täälläkin on se pointti. Niin onko se nimenomaan se Kiipulan, niin kuin, onko se Kiipulan vahvuus nimenomaan, että tää saa sitä erityistukea? Kyllä juurikin näin, että sitä tukea on saatavilla. Että tämmöisiä yksilöllisiä polkuja ja juuri niin kuin esimerkiksi sunkin tapauksessa, niin voi niitä vahvuuksia hyödyntää ja nimenomaan niillähän sitä niin kuin mennään eteenpäin. Niin huikeeta oli käydä tuo koululla. Kiitos Pirkolle, kiitos kaikille oppilaille, kenenkaan pääsi tuossa jutskailemaan. Ja 20.2.–19.3. niin yhteishaku on siis käynnissä ja jos Kiipulan ammattiopisto voisi sulle toimia, niin haa ihmees messi. Kaikki on tervetulleet. Laitoin tunnelman musiikit tähän oikein. Mä se juu. Onko tunnelma pala? On, aurinko paistaa. Ai. Aina kun Lahteen tulee, tää on täynnä ystäviä. Ja yksi niistä on Eikka. Ja Eikka on niin hieno mies, että aina tulee ikävä Eikka, kun äijä ei enää. Lahdesta isot saappaat lähtenyt pois. Kuka täyttää? Ei ole täyttäjiä näkynyt. Kuka täyttää jakesaappaat? Ei ole täyttäjiä näkynyt, mutta kaikki erittäin hyvin. Pelikaani aika huikees lennos 7 voiton putkes täällä. Liigan kuumin kattila tossa vasemmalla puolella. Isku. Joo, mehän ollaan Eikan kanssa tehty semmonen spektaakkeli, että me ollaan raaputettu 5 tuntia larpoja. Ja se lähti kyllä liuskaa se konsepti. Sitä ei enää uudestaan. Ja sitten raveistakin ehkä vähän jäi. Hampaan
kolo, mutta paljon hyviä muistoja. Elämä on kumminkin sellainen, että siitä pitää niinku nauttia ja elää sitä niinku joka päivä. Nytkin tästä niinku pienistä asioista, aurinko paistaa ja nyt mulla on sähköauto, mulla ei enää sekä harmita. Äijä on Volvo. Äijä on Volvo, joo. Keski-ikäistä unelmaa, sähkö Volvo tällä vähän korkealti istuttava. Mut onks vetokoukku? Ei oo vetokoukku. Mä istun nykyään lataamassa tätä tuolta, että mun autoon. Joo. Pitkin poikin. Siinä se mun aika menee, mutta... Jos mä asuisin vielä Lahdessa, niin tää on mesta, missä mä kävisin. Mä oon tänne saanut kokeilukutsun. Hyvät naiset herrat. Tässä on Kousa. Mies, joka laittaa kaikki Suomen kovimmat jääkiekkoilijat kuntoon. No, sitä mä en tiedä. Sut pitäis laittaa joskus kuntoon. Mun pitäis tulla, kun sä olit kuulemma kattonut jostain pätkästä, että oliks se silleen, että mun kyykys vai penkis? Molemmissa on vähän tekemistä. Vähän on huolestunut molemmista. Tuolla tyrskyy. Parkkovia. Siikosta, Kousasta, Parkkovia. Ja eikö se ole silleen, että Nemo Nieminen, Nemolle terveisiä, huikea ahamo, ollut metsikin video, niin tulee ajaa Mansesta äijän luokke Lahteen, siis ihan varmasti reena. Eiköhän se ensi viikolla taas tulta. Just. On Sasha ja toi Laine on siinä ja Luoto on, ja sit on Björninen siinä. Kousa on semmonen hahmo muun muassa, joka on aika monen NHL-kiekkoilijan takana, mutta on tommonen hiljainen taustavaikuttaja, ketä ei ehkä näe siellä Viaplay-lähetyksessä tai kuule, mutta nää on kovin juttu. Tää oli tämmönen Lahtipäivä, kyllä taas tajuu, että vitsi pitää enemmän käydä täällä Lahdessa. Täällä on niin hyviä tyyppejä, hyviä juttuja. Muista tilaa kanava alhaalta, me nähdään. See you guys, moi! I know what you need, I would bleed for you, but you're taking so